Suomen turvallisuusympäristö on muuttunut pysyvästi. Uusi hallitus tähtää yhteiskunnan turvallisuuden ja kriisinsietokyvyn vahvistamiseen. Tulevalla hallituskaudella valmistellaan kansallisen turvallisuuden strategia, jossa tunnistetaan Suomen keskeiset suojeltavat intressit, kartoitetaan niihin kohdistuvat vakavimmat uhat sekä suunnitellaan toimenpiteet uhkien torjumiseksi. Keskiössä tulee olemaan varautuminen vieraan valtion laaja-alaiseen vaikuttamiseen, huomioiden myös kyberympäristö. Hallituskauden aikana parannetaan myös kriittisen infrastruktuurin suojaamista ja samalla pannaan täytäntöön samaa asiaa koskevan EU-direktiivin vaatimukset. Tiedustelun merkitys on kasvanut toimintaympäristön muutoksen johdosta. Suojelupoliisin toimintakyky turvataan. Hallitusohjelma tavoitteena on myös tarkistaa tiedustelulainsäädännön ajantasaisuus huomioiden turvallisuusympäristön ja kyberympäristön sille asettavat vaatimukset. Turvallisuusviranomaisten yhteistyötä kyberuhkien torjunnassa ja tiedonvaihdossa tullaan parantamaan. Hallitus takaa kansallisen turvallisuuden kaikissa olosuhteissa. Yhdessä olemme vahvempia.